Hyvää keskiviikon alkuiltaa ja tervetuloa seuraamaan jalkapallon MM-karsintaottelua Armenia-Suomi. Otteluhan lähdetään sellaisista lähtökohdista, että Suomi hävisi ensimmäisen MM-karsintaottelunsa Romaniassa 1-2. Sen jälkeen voitti viime lauantaina täällä Tampereella Andorran maaleen 3-0, joten Suomella 3 pistettä. Armenialla ei vielä yhtään, se hävisi kertaalleen Makedonialle. Täällä studiossa meidän eksperttivieraanamme Martti Kuusela, AMA-joukkueen entinen päävalmentaja. Meillä on nyt avauskokoonpanot käytettävissä Suomen joukkueeseen. Mika Väyrynen tekee paluun, Antti Pohja siirtyy edellisestä ottelusta sivuun. Myös Armenian kokoonpano on jo olemassa. Miltä tämä hyökkäyspuolustusnäkökohta näyttää ennen ottelua? Suomella 4 puolustuslinjaa, erittäin hyvää keskikenttää vahvistettiin sillä lailla, että Mika Väyrynen tulee siihen tilalle. Eremenko siirtyy, pystyy pelaamaan vasemmalla tai oikealla. Mikael Forssell on yksin siinä, mutta Jari varmasti tukee häntä. Sitten kun katsoo Armenian joukkuetta, niin näyttäisi lähtevän sillä, että olisi 3 topparia, 5 keskikentältä, jossa 2 1 kärjen takana. 3 topparin peli on kyllä aika riskaa peliä, mutta sehän sopii meille. Näin varmasti. Katsotaan vielä tämän lohkon grafiikka, tilanne ennen tätä ottelua. Tänään on pelattu nimittäin 1 ottelu tässä kyseisessä lohkossa. Eli siinä Romania voitti Andorran ja Romania johtaa lohkoa 9 pisteellä. Makedonia ja Suomi siinä 3 pisteessä. Suomi, Tsekki ja Hollanti aloittavat urakkansa vasta tänään, kohtaavat keskenään Hollannissa. Armenia ja Andorra siis 0. Ja ottelu Jerevanissa on pikkuhiljaa alkamassa, joten siirretään selostajallemme Tapio Suominen. Ole hyvä. Oikein hyvää iltaa myös täältä Jerevanista, tasavallan stadionilta, Armenian pääkaupungista. Täällä kello on jo ehtinyt 9:00, joten iltavalaistuksessa pelataan stadionilla, jonne mahtuu 15 000 katsojaa, mutta josta tänään paikan päällä on yllättävän vähän väkeä, näin sanoisin. Ehkä tuollainen 5-6 000 katsojaa on tänne tasavallan stadionille tullut tätä Euroopan MM-kaisalohko 1 peliä seuraamaan. Ja tässä illan isännät kotijoukkue Armenia, jolla siis toinen ottelu tänään tässä karsinnassa avauspelissä tuli Makedonialle tappio luvuin 0-3. Suomen avauskokoonpano on odotetunlainen. Sitten Andorra-ottelun, siihen on tullut 1 muutos. Eli Mika Väyrynen, joka vapautui korttitilin täyttymisen myötä tähän otteluun, on tullut mukaan avaukseen. Ja Tampereella avauksessa ollut Tampereen Unitedin pelaaja Antti Pohja aloittaa tällä kertaa penkillä. Suomen maalissa siis Antti Niemi, laitapuolustaja. Oikealla 7 Mika Nurmela, topparissa 4 Sami Hyypiä ja 14 Toni Kuivasto. Ja vasemmalla numerolla 2 Petri Pasanen, keskikentällä pohjalla Aki Riihilahti, joka pelasi Tampereella hyvän ottelun. Ja Mika Väyrynen tulee tuohon keskikentän pohjalle toiseksi mieheksi, todennäköisesti hiukan hyökkäävämpään rooliin kuin Riihilahti, jolla nyt pallo. Sitten Jari Litmanen on tietysti avauksessa tässä näin. Ja Aleksei Jeremenko, joka tykitti 2 komeaa vapaapotkumaalia Andorraa vastaan, lähtee nyt lähtökohtaisesti ehkä hieman enemmän tuolta oikealta ikään kuin laita linkkinä, mutta todennäköisesti tulee kaventamaan keskelle ja tarjoaa näin sitä kautta tukea kärjessä pelaavalle Mikael Korsellille. Mikun numerohan on tutusti 9 ja toisaalta kun Jeremenko kaventaa sisään, silloin Mika Nurmelalle avautuu laitapuolustajan tontilta mahdollisuus nousta. Nyt tulee Armenia, mutta Toni Kuivasta selvittää tämän tilanteen hyvin. Hacharian numero 6 pääsi kuitenkin uudestaan palloon. Sitten Andrei Movzesian numero 11, joka on kärkipelaaja Forssell. Ja siinä toinen toppareista, eli Sargis Hovsepian, luki pallon lentoradan väärin. Hän pelaa muuten Moskovan Torpedossa. Tässä on kaiken kaikkiaan 2 miestä, jotka pelaavat Venäjän pääliigasta tässä Armenian joukkueessa. Toppari Sergis Hovsepian on toinen, ja toinen on Vladikavkazista pelaava Albert Sargisian numero 9. Muutenkin aika kansainvälinen ryhmä nyt, kun Suomi nostaa vasemmalta Joonas Kolkka, siis toinen laita linkkimme. Hän vielä otetaan mukaan tuohon kokoonpanoon, niin sitten on Suomen miehistä selvillä. Armenian maalissa pelaa tänään Armen Ambardumian. Hän on kakkosvaihtoehto, nimittäin ykkösmaalivahti on Roman Berezovski.
joka terveenä ollessaan yleensä vartioi Armenian maalia. Hän pelaa Moskovan Dynamossa ja häntä pidetään yleisesti Venäjän liigan parhaana maalivahtina, mutta selkävamma pitää hänet syrjässä tästä ottelusta, kuten Karsinan avauspelissäkin. Ja näin Ambar Tumjan on maalissa ja todennäköisesti näin toivotaan aika työllistetty tänään. Armenia tulee kotikentällään pelaamaan rohkeasti lyhyillä syötöillä, kuten tässäkin. Ja kuulette myös, että kotiyleisö, vaikka tämä tupa ei ole täynnä, kannustaa villisti omiaan. Nyt on ensimmäisen kerran pilli tässä ottelussa. Ottelun tuomarikolmikko tulee Liettuasta ja oikeutta herratuomarina jakaa herra nimeltä Algimantas Kontvainas. Ja tässä tilanne vielä uudestaan. Toivottavasti sama kuva näkyy sinne kotisuomeen kuin mikä näkyy täällä meidän selostusmonitorissammekin. Papa potku Armenialle ja varsin hyvässä paikassa. Avauspelissähän Romanian Adrian Mutu rankaisi Suomea juuri näiltä samoilta etäisyyksiltä. Toivottavasti nyt ei tule kylmää kyytiä heti alussa. Artur Petrosian, FC Zürichissä Sveitsin pääsarjassa pelaava pelintekijä. Taitava, hyvä potkuinen keskikenttäpelaaja on pallon takana ja Suomella neljän miehen muuri ja sitten yksi armenialainen siellä keskellä välissä. Tuleeko pieni siirto? Tulee aika kauas tänne sivulle. Ja sieltä lähtee veto, joka muuttaa suomalaispuolustajasta suuntaa. Hatsheturjan, Romik Hatsheturjan oli laukoja. Ihan hyvin pelattu vapaapotkutilanne Armenialta kaiken kaikkiaan. Se muuttaa siitä Suomen puolustajasta ja ottaa aika ilkeän pompun, mutta Antti Niemi 64 maaottelun kokemuksella selvitti tuon tilanteen. Väyrynen hyvin pystyy Jeremenko, mutta pallo ottaa sen verran kovan pompun, että mitään ei ole tehtävissä. Jeremenko ei tähän ehdi ja näin toinen ottelun liettualaisista avustavista tuomareista osoittaa, että maali potkulla jatketaan. Ambar Tumjan pelaa hänkin muuten Armenian rajojen ulkopuolella. Tämä kotijoukkueen maalivahti, hänen seuransa on Slavia Sofia, eli mies pelaa ammatikseen Bulgarian pääsarjassa. Kotosen liigan miehiä tässä ryhmässä avauksessa on kolme ja he edustavat suomalaisillekin kovin tuttua Junike Jerevanin joukkuetta, joka kävi viime kaudella pudottamassa Tampere Unitedin Eurocupissa aika tylyin lukemin yhteismaalin 6-0, joten missään tapauksessa armenialaisen jalkapalloilun tasoa ei ole syytä väheksyä. Tässä hyvin Riihilahti siinä työssä, jonka hän parhaiten osaa katkaisemassa. Ja näin tilanteessa kuitenkin vapaa potku Armenialle virheen jälkeen. Peli jo käytiin pallon perään Movzesian, Andrei Movzesian, mutta tässä seuraa Suomen maapotku. Movzesian ehkä pienoinen yllätys nimi avaukseen, näin asian näkisin. Nimittäin penkiltä löytyy Arra Akobian, viime kauden paras maalintekijä Armenian liigassa. Hän teki peräti 45 maalia. Se taisi olla koko viime kauden ykkös maalimäärä Euroopan pääsarjoissa. Kultaista kenkää sillä ei voitettu, koska Armenian liiga on tasoltaan sen verran heikompi, että kovemmissa liigoissa kertoimet ovat kovemmat kuin näitä tätä kultainen kenkä päänestystä tai palkintoa jaetaan. Jälleen suomalaispelaaja rikkoo, tällä kertaa rikkojana Jeremenko junioria. Siinä sitten jo on vaina ottaa suomalaisen hiukan puhutteluun. Tällaisia otteita hän ei halua kentällä nähdä. 10 minuuttia, runsaat 5 minuuttia ottelun ensimmäistä puoliaikaa pelattu. Ja tasavallan stadionilla Jerevanissa mennään lukemista 0-0. Nurmela. Pelannut aikanaan laitalinkkinä, kuten varmasti useimmat hyvin tietävät, pitkään oikealla laidalla. Mutta on seurajoukkueessaan ja nyt myös maajoukkueessa siirretty oikean laitapakin paikalle. Litmanen saa kovan kolhun jalkoihinsa. Muistatte varmasti, kuinka Andorra-pelissä viime lauantaina mies sai heti alkuhetkillä pallon kasvoihinsa niin, että hetken näytti jo siltä, että pystyykö hän peliä jatkamaan. Jalat ovat olleet Litmaselle aika arka paikka viime vuosina. Kolhuja on ollut paljon ja niistä toipuminen on vienyt aikaa. Nyt kuitenkin näyttää siltä, että hän pystyy
hyvin peliä jatkamaan. Väyrynen. Nuorista suomalaisista lupauksista pelaa Hollannin liiga Herveenissä. Tämä numero 6 on ilmoittanut, että osoite vaihtuu, kun sopimus ensi keväänä umpeutuu. Ei ole lähtenyt suostunut jatkoneuvotteluihin oikeastaan hollantilaisseuran kanssa. Puhutaan, että Italian liigasta löytyisi kiinnostusta. Ja se on helppo uskoa, Väyrynen on kova taso pelimme. Tarjan numero 8. Mutta ei pysty pitämään palloa joukkueellaan hyviä. Litmanen aivan vapaana. Armeniaan pelaa aika rohkeasti. Se ei kotikentällään lähde puolustamaan, vaan se hakee rohkeasti voittoa. Siinä on Jeremenkon ratkaisu tällä kertaa vailla tulosta. Suomalaisiakin on muuten paikan päällä sellainen satakunta. Tänne tuli starterkone, jolla Suomen maajoukkuekin tänne eilen lensi. Ja siinä mukana oli myös sitten 50 suomalaista jalkapallon ystävää maajoukkueen kannattajaa, ja kyllä se aika näkyvä ryhmä Suomen lippuineen tänäänkin täällä stadionin lehtereillä on. Doc Hojan, Karen Doc Hojan, numero 3. Kuusella varmasti sitten sieltä studiosta pystyy tähän Armenian kenttämiehitykseen tauolla ottamaan ehkä enemmän kantaa. Näyttäisi siltä, että siellä on ikään kuin 3 miehen puolustuslinja tuossa keskellä ja sitten laitalinkit, jotka puolustustilanteessa putoavat totta kai alas, jolloin linjassa on oikeastaan 5 miestä ja sitten vastaavasti hyökkäys suuntaan kun mennään, niin he nousevat aktiivisesti ylös. Tällä kertaa hoivattavana Andrei Movzesian kärkipelaaja. Rauhallisissa merkeissä melko alhaisella tempolla peli on mielestäni lähtenyt liikkeelle. Movzesian kyllä ottaa tuollaiset palettiliikkeet, tuolevan joutsenen kaatumiset keskiympäristössä, kun Aki Riihilahti häntä hiukan kolhaisee. Joka tapauksessa pallo tässä jälkitilanteessa annetaan suosiolla Armenialle ja aina Ambar Dumjanille asti. Hatsaturian. Turkava. Riippaa. Jeremenko. Liian korkea pallo Riihilahdelta. Hiukan kova kosketus näin. Armenian raja heitto. Mika Väyrynen siis palasi tähän otteluun avaukseen Antti Pohjan vaihtoon. Muutenhan Suomella on muutama pitkäaikaispotilas, jotka todennäköisesti muuten olisivat kokoonpanosta olleet mukana. Teemu Tainio parantelee olkapäävammaansa. Anu Tiinen jalkapöydän murtumaa. Poikki tällä hetkellä. Pahoittelemme, otetaan studio hetkeksi. Ja TG pois. Nyt kakkoskameraan. Nyt. Ole hyvä. Ja sellaista on aina välillä tämä suora televisiolähetyksen tekeminen, eli meiltä on kuvayhteys nyt poikki tuonne Armeniaan. Selostamme Tapio Suominenkin hiljeni jo tuossa hetki sitten, joten jatkamme hetkeksi hetken aikaa tätä studiosta. Tosin nyt saamme juuri kuvan takaisin, joten mennään takaisin Jerevaniin. Ole hyvä, Tapio. Me pahoittelen. Kuulin, että kuvayhteys oli hetken poikki sinne koti-Suomeen. Toivottavasti kuvat tässä eteenpäin kulkevat jouhevasti. Mitään dramaattista täällä Jerevanissa. Tasavallan stadionilla ei tuon tovin aikana tapahtunut. Rusa 10 minuuttia, Armenia-Suomi, MM-karsintapeliä on nyt pelattu ja lukemat edelleen 0-0. Aika tunnustelevaa sellaista varovaista peliä oikeastaan puoli ja toisin. Siinä Armenian uusi päävalmentaja, ranskalainen entinen maajoukkuepelaaja Bernard Cazoni. Armeniahan valmensi aikaisemmin Mihail Stoichita, romanialainen. Hän valmensi myös Unik Jerevanin joukkuetta, mutta henkilökohtaiset syyt, näin ainakin virallinen versio kulkee ja kuuluu, johti siihen, että Stoikka lähti edellisen karsinnan jälkeen ennen tätä nyt käynnissä olevaa karsintaa siis. Ja Cazoni tuli aika viime hetkellä hätiin. Tässä tulee Suomen ensimmäinen kulmapotku tähän tilanteeseen. Cazoni muuten valitsi tähän otteluun ensimmäistä kertaa oman miehistönsä. Ja avauspelin Makedonia 0-3 tappion jälkeen 5 uutta miestä tuli avaukseen. Suomen kulmapotku ja erikoistilanteiden mies Jeremenko junior ajaisentään. Riihilahti hyppäsi edessä ja
tyyppiä ei oikein tiennyt, mitä olisi pallolla tehnyt, mutta ei näytä tietämään Moves Ezjankaan. Hän kaatuu omia aikojaan ja puolen vaihtoa haetaan. Jeremenko ottaa pallon taitavasti alas. Tämä Legend pelaaja Italian Serie A:sta, Nurmela. Väyrynen tai Riihilahti vuorotellen tuosta esikentän pohjalta nousevasta ylös tukemaan. Ja tällä kertaa Riihilahti oli se, joka oli ylempänä. Väyrynen hieman alempana hänen pitkään. Syöttönsä puolustajan kautta Ambar Dzumjanille. Siellä kunniavieras aitiosta vilahti myös suomalaisväriä. Paloliiton puheenjohtaja Pekka Hämäläinen muun muassa on paikan päällä seuraamassa suomalaisten edesottamuksia. Näistä Suomen poisjäännestä ehkä vielä sekin kannattaa mainita, että laitapakki Janne Saarinen on nivusvaivainen, eikä myöskään ole koko panosta mukana. Ja näin ollen tuota Suomen puolustusta miehitystä jo Andorra-otteluun jouduttiin hiukan muokkaamaan. Nurmela tuli jo silloin oikea pakin paikalle, kun Väyrynen aistaa tilanteen erinomaisesti. Rohkeasti pelasi Karen Dokhojan alaspäin omalle maalivahdilleen. Väyrynen oli siinä tilanteessa mukana, mutta ei aivan riittävän nopea. Siinä Dokhojan keskuspuolustaja polvi aika vahvasti teipattuna hänellä, mutta se ei näytä tahtia kentällä haittaavan. Kuivasto. Ruotsin pääsarjan pelaaja, tukholmalaisseura Djurgården, hänen seurajoukkueensa. Djurgården, joka pelasi mestareiden liigan karsinnassa erinomaisesti Juventusta vastaan. Mutta niin vain joutui taipumaan. Ja Kuivasta teki tuosta ottelusta kyllä italialaiseen vaikutuksen, jopa sellaisen, että huhutaan hänelläkin olevan siirto aikeita tai ainakin virityksiä Italian suuntaan. Armenialla muutama poisjäänti, maalivahti Roman Berezovskin tuli maininneeksi ja sitten Arman Karamjan. Numero 10, anteeksi, kärkipelaaja, jonka velipoika numerolla 10 Artavaatsi Karamjan on avauksesta. Kaksoisveljekset, 24-vuotiaat. He ovat Armenian pelin sielu, aika kova on siinä kosketus ja rohkeasti Armenia kyllä pelaa. Hovzepian pompottaa palloa niin, että sydämet varmasti tykyttävät muutaman ylimääräisen kotiyleisön joukossa. Nyt tullaan kuitenkin nopeasti Nazarian, Rafael Nazarian ottaa laitalinkin mukaan. Tämä pääsee etenemään ja pääsee keskittämäänkin Atalana Suomen maalille, mutta onneksi koko pelaajan ryhmityksen yli leijailee tämän Albert Sargisianin keskitys. Vaaran paikka kuitenkin selvästi Antti Niemen maalilla. Ja jättötilanteessa kulmapotku, joka annettiin lyhyenä, painetta Suomen maalilla, Nurmela saa jalkansa väliin. Kakkospalloon, löytyykö siihen punapaitaa? Onneksi ei löydy, vaan Suomi ja Petri Pasanen purkaa tilanteen. Jeremenko. Forssell ottaa pallon kädellään haltuunsa. Ja tähän myös puuttuu ottelun liettualaistuovari Kontvainas. Ja näyttää, että vapaa potku Armenialle. Ja se meni kyllä aivan oikein. Näkyi tänne katsomoon selostamoon asti, kuinka Forssell käytti käsivartaan tuon pallon haltuunotosta. Pysty painia, jossa Riihilahti jää toiseksi. Siitä huolimatta, kun Vainas katsoo, että Aki Riihilahti, joka juuri puvissa rikkoo tilanteessa, näin vapaa potku Armenialle pallon takana. Rafael Nazarian, yksi näistä Unik Jerevanin pelaajista. Peli on käynnissä, pystyy nyt Petrosian, mutta tyypiä hyvä viileästi, vähän eleisesti katkaisee tilanteen. Väyrynen polkka. Ollut aika hiljainen tuolla laidallaan toistaiseksi ja helposti häneltä viedään pallo pois riistäjänä. Petrosian. Tämä pantapää on siis Albert Sargisian, numero 9, vasten oikean laidan laita linkki. Hän on toinen Venäjän liigassa pelaava kaveri, Alania Vladikavkaz on hänen seuransa. Ja tuo toinen oli siis toppari Hovzepian, Moskovan Torpedon pelaaja. Eli tempo on todella alhainen. Sovitaan ei kovin aggressiivisesti ylhäältä ota kiinni. Etukäteen lähdettiin siitä, että Armenia kotikentällään pyrkii hyökkäämään kohtuullisen rohkeasti. Ja joukkue ei ehkä ole
niin kovin kurinalainen puolustuspelin suhteen, joten oletus oli, että Suomi pystyy vastaiskuilla löytämään tilaa, rakentamaan maalipaikkoja. Toistaiseksi niitä ei ole vielä nähty. Armenia oikeastaan aika maltilla ja rauhassa hioo omaa peliään, mutta ei Armeniakaan ole paikkoihin päässyt. Ei nytkään kuin hyypiä katkaiseen. Moisesian, suomalaisten hiukan keskenään epäröidessä, pääsee palloon, mutta sitten hyypiä. Kaksi miestä on kuitenkin liikaa ja näin tulee vaaran paikka, mutta se onneksi selviää siitä, että Artavaz Karamianin, joka tässä kuvissa, keskitys on luokattoman heikko. Tämä on juuri näistä kaksoisveljeksistä toinen. Ja nimenomaan keskikenttäpelaaja, kärkimies Arman Karamian ei tänäänkään ole mukana kokoonpanossa. Hän veljekset ovat Rapid Bukarestin pelaajia Romanian pääsarjasta ja ovat kovan luokan pelimiehiä. Pelanneet muun muassa Ukrainan pääsarjasta Kiovassa. Kiovan arsenaalista itse asiassa aikana. Tässä tilanteessa rikotaan Jeremenko junioria, joka on päässyt loistavaan vauhtiin Suomen maajoukkueen paidassa tänään uran 9 maaottelut tällä miehellä ja tehtyjä maaleja takana jo 5. Hän on tehnyt Suomen 4 tämän karsinnan maalista 3, koska mies osui avauspelissä Romaniassakin silloin rangaistuspotkulla. Eli kaikki hänen maalinsa ovat erikoistilanteista ja nytkin Suomella sellainen. Tästä ei suoraa vetoa varmasti tule. Tämän antaa Nurmela ja siinä on paikka. Ei sentään Riihilahti. Tuli röhkeästi tilanteeseen. Tuli todella rohkeasti tilanteeseen, mutta puski ohi pallosta. Jatkotilanteessa mies sitten rikkoo ja näin Armenian vapaputkun jälkeen peli on käynnissä. Moisesian hyvä nopea jatko. Karamian, joka on nopea. Nurmela jää toiseksi. Kuivassa tulee tilanteeseen. Ja sitten todella hyvin heikolta puolelta Petri Pasanen auttamaan. Kylmä viiveästi omalla alueella. Hän riistää pallon jatkotilanteessa. Pallo yli pääsyrajan Armenian kulmapotku. Ilta on täällä mukavan lämmin, parikymmentä astetta ehkä, mutta Suomen maalilla riittää nyt kyllä hellettä, kun Armenia pääsee painamaan. Tämä keskityspallo on kuitenkin heikko. Pasanen pitää pelivälineen kentällä ja avaa sitten Väyryselle, mutta hänenkin syöttönsä on aika huono. Joka tapauksessa pallo Suomelle rajaheiton muodosta. Kaksikymmentä minuuttia pelattu. MM-karsinta, Suomen 3. tässä karsinnassa Armeniaa vastaan. Tämä peli Jerevanissa lukemissa 0-0. Kolkalle pystyyn. Ambar Zoumian ehtii tähän. Kartta-systeemi vuoden 2006 Saksan maailmanmestaruuskilpailuihin on varsin selkeä, mutta tyly. 8 lohkoa Euroopassa, kustakin vain voittaja menee suoraan maailmanmestaruuskilpailuihin. Kakkoset jatko karsintaan. Suomen lohkossa kaikkiaan mukana 7 joukkuetta ja lohko on kive kova. EM-kisoissa kesällä Portugalissa erinomaisesti pelanneet Hollanti ja Tsekki. Hän ovat tässä mukana. Nyt tulee Armenia mukavan oloisesti. Artavaz Karamian osoitti siinä omaa henkilökohtaista osaamistaan. Ja hyväksi sen voittoa toi kuvakin perusteella todeta. Länget suomalaispelaajalta ja vetopaikkaa, mutta laukaus oli hieman voimaton. Ja vielä uudemman kerran vasemmalla lähtee, mutta ei kunnon vetoa ei Karamian tuossa aikaiseksi saa. Niin Hollanti Tsekki ovat mukana tässä Suomen lohkossa ja itämä nyt aivan näin tylsää ole, vaikka pelitempo ei vielä kovin erinomaiseksi ole noussutkaan. Melikian pallo kentälle, Moisesian kärkipelaaja tullut alhaalta hakemaan. Mutta ei nouse, ei nouse. Armenian hyökkäykset, Hatseturian ei saa palloa. Jeremenko sen saa, hakee pystysyötöllä Forsellia, jolla tällä kaudella avausmaali on edelleen tekemättä niin seurajoukkueessa Birminghamissa, Englannin valioliigassa, kuin Suomen maajoukkueessa. Avauspelihän Forsellilta jäi mahataudin vuoksi Romaniassa sivuun. Se oli silloin Suomelle aikaa paha takaisku. Mutta nyt sitä maalia sitten jo odotellaan. Petrosian ei kuitenkaan tähän päähän.
Petrosian joutuu pelaamaan poikittain ja näin vetopaikkaa kuivuu kokoon. Riihilahti selvittää tämän. Taustalta Grhichian. Siinä on kuusi konsonanttia alkuun ja sitten Jan pääte. Lausuminen tästä johtuen menee ehkä aavistuksen siihen suuntaan, mutta toivon mukaan selviää kuitenkin, mistä miehestä on kysy. Tästä Jeremenko. Väyry. Riihilainen. Nyt Armenia pudottaa kaikki pelaajat pallon alle ja aika tiivisti tuo kenttämiehitys pysyy koosta. Kun nopeasti katselee, niin näyttäisi siltä, että kukaan Suomen pelaajista ei erityisessä miesvartioinnista ole. Lippaselta hieno pieni siirto viereen, mutta viime hetkellä puolustaja Housepian pääsee väliin ennen kuin Forsell saa palloa. Petrosian on kuitenkin aika yksinäinen. Koko Armenian miehitys oli alhaalla ja näin hyökkäyksiin nousu kestää, mutta ei pääse Suomikaan. Syöttötyöskentely on ollut heikkoa. Kovin usein kummallakin joukkueella pallo karkaa aika helpon oloisestakin paikasta naapurille. Saramian, joka on vaarallinen. Pieni syöttö viereen. Väyrynen tulee todella kovaa. Ja tällä kertaa liettulaisuomari ei tilanteeseen puutu. Mika Väyrysen pelissä on kyllä asennetta. Hän tulee taklaustilanteihin sen oloisesti, että siinä ei jää mitään sattuman varaan. Pallo lähtee tai vähintäänkin mies pysähtyy. Kolkka. Riihilahti. Nyt on tilaa edetä. Riihilahti ottaakin tyhjät pois, pystyy syötöllä sinne puolustuksen sisään. Forsell, joka nyt pääsee kääntymään, vastassa on kuitenkin kolme kaveria. Forsell ampuu kovea pallon takaa ylänurkkaan. Ensimmäinen tilaisuus, hän pääsee kääntymään ja puolustajan jaloista Mika Forsell tällä tämän kauden ensimmäisen maalinsa. Tulihan se siitä ja hyvään paikkaan. Suomi johtaa tätä ottelua 1-0 maalintekijänä Mikael Forsell. Ja pieni suomalaisen retkuessa juhlittavaa. Armenialaisyleisön keskellä. Ehkä siellä on syytä hiukan hillitysti ottaa, mutta hyvä on, että iloa riittää. Tässä vielä tuo Forsellin veto. Tämä hidastus ei mielestäni kerro, osuiko pallo siinä puolustajaa matkalla, mutta joka tapauksessa komea veto. Ambar Zumian on yllätetty ja Suomi johtaa tätä ottelua noin 25 peliminuutin jälkeen 1-0. Tilannehan on Suomen osalta karsinassa se, että kun avauspeli Romaniassa Bukarestissa hävittiin maalein 1-2, niin viime lauantain Andorra-ottelu, tämä Armenia-peli ja lokakuun alun kotipeli Armeniaa vastaan ovat sellaisia, että niistä on ehdottomasti otettava täydet 9 pistettä. Muuten haaveet, unelmat siitä, että Suomi olisi tosissaan taistelemassa pääsystä vuoden 2006 MM-kisoihin, voidaan jo unohtaa. Kaukaisia haaveitahan ne toki ovat. Se pitää siis muistaa, että karstalohko on kiven kova. Hollanti, Tšekki, Romania, Makedoniakin. Makedonia pöllytti avauksestaan kotikentällä juuri Armeniaa 3-0. Kolkka. Lähtee haastamaan. Siinä on vastassa tämä kuuden konsonantin mies. Grhichian keskitys Armenialle. Ja Petrosian hiukan levittelee käsiään, että mihin pelaat, kun omia ei oikein tahdon löytyä. Zargisian. Katsaturian. Ne mies on tietysti tullut tutuksi myös ihan muilta areenoilta. Sadalta ja Katsaturian on yksi tunnettuja armenialaisia. Ja ehkä tuolta viiden maailman puolelta ne kaikkein kovimmat nimet löytyvät. Täältä ovat lähteneet muun muassa Zahar Aznavouri ja laulaja Tarcher, mutta heidän apuaan ei nyt kentällä ole käytettävissä. Tällä hetkellä Armenia näyttää tulevan näilläkin miehillä ihan hyvin toimeen tässä tilanteessa. Vapaa potku hyvästä paikasta, runsaasta 20 metristä, kun kolmen suomalaisen voimin siinä Hatsaturian juuri nimenomaan kaadetaan. Tässä vielä Forsellin veto puolustajien jaloista. Pallo painuu vastustamattomasti takanurkkaan. Komea veto, jolla Suomi johtaa 1-0. Zargisian. Pallo takana, samoin Karamian, mutta muistaa, että hyvää kikkaa on tullut Armenialta. Nyt tulee suora veto ja aivan päin oikein sijoittunutta Antti Niemeä. Niemi pääsi Andorra-pelissä helpolla, ei oikeastaan yhtään tosi torjuntapaikkaa. Tänään näyttää siltä, että kiirettä riittää huomattavasti enemmän, mutta se varmasti miehelle sopii. Torjuntavire pysyy koko ajan kohdallaan.
Jeremenko oli paitsi asemassa, mutta peli sai jatkua, koska hän ei tilanteessa puuttunut peliin. Otteluun kulkuun siis Karamian. Vastassa on Riihilahti, pallo Suomelle. Jeremenko pystyy jälleen haetaan Forsellia, mutta hän on aivan yksin. Ja nyt on tuon avausmaalin jälkeen ehkä hiukan tiiviimpi vartiointi. Täällä Suomen kärkimiehellä siinä on pari kaveria. Doug Hoyan ja Hovsepian koko ajan aika lähietäisyydellä. Väyrynen tyyppiä. Pelaa tilanteen varmasti, kuten pitääkin näistä riskejä kannata ottaa. Hovsepian tarkistot, Hovsepian Moskova Torpedon pelaaja, toppari numero nelonen. Ja sitten oli puhetta näistä muiden alojen armenialaisista taitajista, Aznavourista ja kumppaneista, niin toki armenialaisukuisia jalkapalloilijatkin on aivan maailman huipulla. Juri Jorka F on ehkä kaikkein tunnetuin heistä. Ranskassa on ja Pariisissa varsin suuri armenialainen siirtokunta. Ja Jorka F on yksi tämän edustajista, toki nykyään Ranskan kansalainen ja pitkän uran, komean uran Ranskan maajoukkoista pelannut, mutta armenialaista sukua Jorka F on. Elikian pystyy. Tämä tilanne on paitsio. Puoli tuntia hetken kuluttua täynnä. Tasavallan stadionilla Suomi johtaa Armeniaa vastaan 1-0. Romania on tämän lohkon kärjestä. Sillä pelattuna kaksi ottelua avauspelissä. Kaatui siis Suomi maaleen 2-1. Ja samat olivat lukemat viime lauantaina toisessa kotiottelussa, jossa vastassa oli Makedonia. Adrian Mutu, joka rankaisi Suomeakin vapaapotkumaalillaan, teki vastaavan tempun Makedoniaa vastaan. Silloin peliaika oli jäljellä vain 2 minuuttia ja tuolla on Mutun maalilla. Romania voitti 2-1 ja on toistaiseksi puhtaalla pelillä. Romania pelaa tänään vierasottelun Andorrassa ja lähtee siihen tietysti todella suurena ennakkosuosikkina tästä tilanteesta, kun Forsell kaadettiin kaatajana Oisepian Suomelle vapaa potku. Tsekki ja Hollantihan aloittavat vasta tänään. Ne pelaavat keskinäisen ottelun Amsterdamissa. Hollanti siis isännöi Tsekkiä. Ja siinä saadaan heti aika paljon osviittaa siihen, kuinka tämä Euroopan MM-lohko 1, karsintalohko 1 lähtee muotoutumaan. Tämä on sitten illan kolmas ottelu, kun veto lähtee kaukaa. Tällä kertaa ampujana Pasanen, eli näissä erikoistilanteissa Suomella näköjään useita vaihtoehtoja. Petri Pasanen, Werder Bremenin, Saksan Bundesliigan hallitsevaan mestariin, siirtynyt laitapuolustaja tällä yli 30 metristä, mutta ampuu selvästi yli maalin. Suomi on siis 3 pisteessä. Nuo 3 pistettä tuli Andorran voitosta, samasta Makedonia, jolla niin ikään 1 voitto, 1 tappio. Suomi kohtaa tämän syksyn aikana vielä tämän ottelun jälkeen Armenian kotikentällä, joka tällä hetkellä on Tampereen Ratina. Ja sitten lokakuun 13. päivä Amsterdamin areenalla Hollannin. Ja jos tuohon otteluun lähdetään siinä tilanteessa, että Suomella on 3 voittoa, 9 pistettä, niin silloin unelma vielä elää. Mutta Romania tappion jälkeen Suomelta vaaditaan vähintäänkin pistettä Hollanti-ottelusta, näin asian näkisi, mutta se on sen ajan murheita. Tuokin ottelun, kuten kaikki Suomen MM-karsintapelit näette Ylen kanavilla. Eli näitä suorituksia jatkossa tulossa runsaasti lisää. Nyt Nurmela ei pysty tilanteessa pitämään palloa, mutta Suomi saa sen nopeasti uudelleen. Riihilahden pystyy avaus kuitenkin suoraan Armen Ambard ja Dumjanin yliin. Armenian kieli ja kirjoitusmerkit ovat aivan omanlaisensa, ne muualta ei vastaavia löydy. Aika eksoottisen näköistä tuo teksti ruudussa on, eikä siitä juuri kovin paljon selvää ota, mutta se on selvää, että Suomi johtaa tätä ottelua 1-0. Nazarian tyyppiä. Lippanen kääntyy ovelasti puolustajan nenän edestä alta pois, ottaa mukaan Jeremenkon, hyvännäköinen hyökkäyksen rakentelun nyt Suomelta, Forsell, Jeremenko on mukana, Forsell jakaa tälle ja lähteekö keskitys nyt boksissa ketään,
koska Forssell oli itse tuolla kauempana. Litmanen varoo siinä hiukan jalkojaan. Pallo osuu käteen, näyttää Litmanen. Ja lopulta hetken harkittuaan Kotvainas, liettualaistuomari, on samaa mieltä. Näin Suomelle vapaa potku. Siinä joukkoimme kapteeni Jari Litmanen tänään uran 90. aamaa ottelu. Jarihan on palannut kotiliigaan FC Lahden riveihin. Nyt on siellä kova tilanne, jossa on Riihilahti, jossa on Forssell. Sitten tulee kolkan laukaus 16 rajalta. Se suuntautuu kuitenkin aavistuksen poikittain. Ja näin Armenia saa pallon. Kyllä siinä sellaista pientä epävarmuutta tuossa Armenian puolustuspelaamisessa koko ajan boksissa tuolla rangaistusalueen sisällä on. Ne palloja pitäisi saada ja luoda painetta. Paineen alla vastustaja on näköjään ainakin tässä ottelun alkuhetkillä aika taipuvainen virheisiin. Pasanen. Tyypiä. Hän ja Jari Litmanen, kaksi jalkapalloilijaa, jotka on aikanaan Suomesta valittu vuoden parhaaksi urheilijaksi kaikki lajit. Huomioon ottaen tässä Jari Litmanen, jolle tuo valinta osui vuonna 1995, jolloin hän johti Ajaxin mestareiden liigan ykköseksi. Hyvä nousu Riihilahdelta, mutta syöttö on heikko. Pallon rajasta ulos ja näin Armenian pitää heitto. Litmanen lähtee nyt ahdistamaan ja syytä onkin, koska Hamban Sumian ei ole jalalla pelatessaan mikään erinomainen. Nyt hän kuitenkin pystyy toimottamaan pallon omilleen, eli Ramianille. Rajaheitto Armenialle. Dokoyan sen antaa nopeasti. Maalis Eesian. Sovitaan sen kuitenkin palloon. Riihilahti. Tyypiä tulee todella hyvin esiin ja pysäyttää Armenian hyökkäyksen alkutekijöihin. Pallo pysyy kuitenkin punapaidoilla. Sarkisian tulee keskelle. Siinä oli hyvä pysty nousuu Nazarianilta, mutta syöttöä ei koskaan tullut. Nyt tulee Bomzesian, joka kaadetaan ja jälleen Armenialle vapaa potku. Nyt aavistuksen kauempaa 30 metristä. Pari erilaista variaatiota on jo nähty. Yksi suoraveto, yksi siirto sivulle. Kyllä tässäkin sellaisilla etäisyyksillä ollaan, että kovapotkuinen kaveri tässä kyllä periaatteessa jopa maalin tällään tässä vielä hidastettuna näitä tilanteina. Väyrynen ei oikein ehdi alta pois, siltä tuo hidastuskuvasta näyttää. Ja Bomzesian hiukan itsekin siinä kompuroi. Hatsikurjan ampuu, halmuuttaa Suomen muurista suuntaa, suuntautuu yli maalin. Kulmapotku Armenialle, se on sen kolmas tässä ottelussa kaiken kaikkiaan. Minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä, kulma lyhyenä, Petrosian saa uudestaan, mutta ei ehdi palloon ennen kuin Forssell tulee tilanteeseen ja purkaa aina puoleen kenttään. Bomzesian, Hatchaturian. Nyt on vaarallisen näköinen tilanne poikittais liikkeessä Petrosian, mutta valmista ei tule. Pelikian. Sarkista. Pelaa näköjään laajalla säteellä. Vasemman laitalinkin tontulta hän tähän otteluun liikkeelle lähti, mutta on pyörinyt nyt sitten melkeinpä joka puolella kenttää. Useampia joutuu antamaan aika nopeasti pystyyn. Rikmanen tuli siinä sen verran häiritsemään, että syöttöstä ei tullut riittävän laadukasta. Näin pallo Suomelle, Nurmela. Forssell. Hyvä nopea jatko Litmasille. Nyt lähtee Jeremenko. Ajanjärji ei tuota nähnyt. Siinä oli erinomainen nousu Jeremenkolta, joka nyt on keskellä vapaana. Ottaa muutaman askeleen, etenee alueelle. Pilli soi, mutta vapaapotkun merkiksi rangaistuspotkua tästä ei tule. Jeremenko kaadetaan aivan 16 rajalla. Ja tarkka oli katse Kontvainasilta. Näin tänne selostamoonkin näytti siltä, että kontakti syntyy tässä näin ja syntyykin selvästi rangaistusalueen ulkopuolella. Siinä ei ole mitään epäselvää. Virhekin on selkeä. Alipana miehenä kuuden konsonantin Mkrtsjan kaataa Jeremenkon. Ja nyt on sitten sellainen paikka, että tästä voidaan vaikka maali tehdä. Litmanen, Jeremenko junior ovat ne miehet, jotka tässä vapaa potku
ottelua suunnittelevat. Melkeinpä ja oikein selvästi näkyy tännekin, että käsimerkein siinä hiukan näytetään, että minkälaista lentorataa palolle pitäisi saada. Andropelista Jeremenko antoi nämä vapaavuot, kun teki kaksi komea maalia. Onko nyt sitten Lippasen vuoro? Vai lähdetäänkö hakemaan yllätysratkaisua? Katsotaan mikä on. Lippanen menee palosta yli, Jeremenko ampuu kohti etu yläkulmaa. Ihan kelvollinen laukaus, mutta ei riittävän tarkka, metrin verran yli maali. Lippanen. Jeremenko suoraan pystyyn. Ei onnistu kuitenkaan tavoittamaan Porcellia Housetian. Pallo jälleen hiukan kuin puoli ilmaiseksi Suomelle, mutta sitten Lippanen ei onnistu kurottamaan jalkansa väliin ja näin. Pallo jälleen Armenialla, Hatsaturjan. Housetian vastaan Kuivasta. Housetian pienellä siirrolla ohittaa Kuivaston, mutta erinomaisesti Nurmela tulee apuun. Pallo pysyy Armenialla, Petrosian hyvä seinäsyöttö, ajatus. Siinä oli ideaa. Nazarian ja Petrosian pelasivat hyvin yhteen, mutta Suomen puolustus kuitenkin pystyi tilanteen selvittämään. Armenia pyrkii tulemaan aika määrätietoisesti lyhyttyössä pelillä ja aika paljon myös tuosta keskeltä. Vaihdolta ei kovin paljon keskityksiä tule ja aika tuhoa tuomittuja ne ehkä olisivat. Suomelta löytyy todella kovaa pääpelivoimaa tuolla toppariosastolla hyviä. Kuivassa ovat kaverit, jotka varmasti aika pienikokoista Armeniaa vastaan tuosta taistelusta ovat niskan päällä. Lippmann. Tolkka. Asemalla on ollut aika hiljaista toistaiseksi. Suomessa Tolkka on näytö paljon kiinni ilman palloja. Täältä oikealta Jeremenkon Nurmelan kautta Suomi on peliään enemmän ylös nostanut. Jälleen tällainen luppuhetki menossa nyt, kun viitisen minuuttia ottelun ensimmäistä puoliaikaa on vielä jäljellä. 24 minuuttia oli pelattu, kun Mikael Forssell vei Suomen tästä ottelusta 1-0 johtoon. Nurmela. Forssell, maalitek. Jeremenko. Ja aina maali vasti Antti Niemelä asti. Niemelä tänään uran 64 saamaa ottelu, eli hän on ollut jo 10 listalle eniten maaotteluja pelanneiden suomalaisten pelaajien joukosta. On asiassa jaetulla 10 sijalla yhdessä Sami Hyypiän kanssa, jolla tänään hänelläkin maaottelu numero 64. Ambar Dumian. Eikä tässä nyt oikein sellaista tykettä ole, että Armenia olisi kovin aktiivisesti ja vaarallisesti tasoitusmaalia tässä ottelussa hakemassa. Tempo on edelleen mielestäni varsin alhainen. Jopa Andorra-pelissä mentiin hetkittäin tuimemmin, puhumattakaan Romania-ottelusta. Tolkka. Rippa. Tolkka, mutta syöttö jää tahta ja siinä Tolkka hiukan turhautumisen merkkejä osoittain levittelee kätiään. Seurakaverit Crystal Palaceista, valioliigajoukkueesta Lontoosta, eivät siinä löytäneet yhteistä säveltä. Melikian, nyt Armenian syöttöpeli toimii hyvin, mutta sitten Hyypien iso lapikas on jälleen välistä. Hattaturjan tuollainen sokkosyöttöpään yli pallo Suomelle, mutta vain hetkeksi. Kapitterina nyt mennään. Kumpikaan joukkue ei oikein tahdo mitään kunnollista kokonaisvaltaisesti aikaa saada. Nurmela lähtee nyt nousuun, livahtaa siitä hyvin puolustajan selän taakse ja pääsee etenemään. Keskittää nopeasti Jeremenko pienellä nikkauksella pallo mukaan. Ja hyvä oli ajatus, koska kaksikin miestä tuli kiinni löytää tilaa ja nyt käy käsi. Kortti taskulla tämän ottelun ensimmäinen varoitus. Mielestäni aika vaarattoman olosista tilanteessa. Jegiše Melikian kohauttelee hartioitaan. Tässä tuo tilanne, josta varoitus tulee. No kyllä siinä Jeremenkoa
Koiville vedetään, ei siinä mitään. Avustava tuomari oli hyvin myös tilanteessa mukana. Hän liputti tuon välittömästi. Ja kyllä siinä semmoinen 3-4 askeleen vauhti on. Ja vielä kenkäpohjat edellä, jalkapohjat edellä liukuu Jeremenko jalkoihin. Näin varoituksemme Liikenille ja Suomelle vapaa potku. Nurmela sitä antamassa. Ja nyt siellä sitten Hyypiä ja Nazarian ottavat boksista sen verran kovaa yhteen, että liettualaistuomari joutuu asiaan puuttumaan. Riihilahti, Forssell, Hyypiä. Takatolpalle Litmaselle, se oli varmasti harkittu juttu. Litmanen pudotti hyvin taakse ja ajatusta oli, toteutus ei aivan onnistunut tällä kertaa. Jos tuo suunniteltu homma oli, niin meni melkein käsikirjoituksen mukaan. Litmanen uudestaan. Ulkosyrjä syöttö. Forssell pyörästää loistavasti. Ai. Olipa loistava liike Mikael Forssellilta, mutta ei pysty viemään Suomea 2-0 johtoon. Todella hienosti hän pyörästi. Katsokaa uudestaan. Pienellä kosketuksella näin siihen sivuun. Ja viedään kyllä Karen Dog-Hoyania tilanteessa pahasti. Ambar Tsumiankin ohitetaan, mutta pallo suuntautuu ohi maalin. Melkein tässä jo kitarisat pihalla huusi Suomen 2-0 johtolukemia. Ne olisivat olleet mannaa ottelun ensimmäisen puolen loppuhetkille. Forssell on nyt parin otteeseen näyttänyt, minkä tason kärkimiehän on. 1-0 kuitenkin säilyy tasavallan stadionin palotaululla. Tämä on muuten varsin tyylikäs viehättävä stadion. Tätä on kansainvälisen jalkapalloliiton kehitysapurahoilla kunnostettu. Kuppiistuimet ovat, kuten sääntöjen mukaan pitää ollakin, niin jokaisella katsojalla. Ja väkeä tänne mahtuu noin 15 000. Nurmikin näyttäisi olevan oikein hyvässä kunnossa. Jerevan, Armenian pääkaupunki, sijaitsee melko korkealla, noin 900 metrissä, ja tämä alkaa olla jo sellaista korkeutta merenpinnan yläpuolella, että tuolla kentällä ei ehkä niinkään vaihtopenkin päässä, jossa Antti Muurinen seuraa tilannetta, mutta kentällä tuo ohut ilma alkaa varmasti jo hiukan tuntua. Armenia tulee vielä tässä loppuhetkillä, laukaus suoraan päin Kuivastoa, tilanne jatkuu, Hatsuturian. Mutta poikittain siirtelyksi menee. Siinä ollaan 16 rajalla, mutta siitäkin vaan Nazarian ja Petrosian siirtävät sivuun. Näin suositaan tilaisuuden. Litmanen olkaa aivan vapaana. Viittoilee, että tänne vaan nyt on tilaa. Hän lähtee haastamaan. Laitapuolustajaa kiertää toisenkin. Ei pääse kuitenkaan laukaisupaikkaan ja nyt voisi sitten lainata jo palloa kaverille ja näin myös käy Hyypiä. Jäänpitoa. Kelloa täällä stadionilla ei näy, josta virallinen varsinainen peliaika näkyisi, mutta oman kelloni mukaan 45 minuuttia on tullut täyteen. Katsotaan, onko avustava erotuomari nostamassa kylttiä. Kyllä, minuutti tulee lisäaikaa ja nyt se näkyy ruudussakin. Sen verran tässä siis vielä suurin piirtein pelataan ja siinä ajassa ehtii vaikka mitä. Jos ei muuta, niin ainakin maalin tehdä. Hyvä kierto laidalta, jolla haetaan Petrosiania ja tuloksena kulmapotku. Nyt on sitten jo hiukan kiire, koska kulmapotkuhan pitää periaatteessa antaa käytettävissä olevan peliajan puitteissa. Jos pallo ei ajoissa liikkeelle lähde, niin silloin tuomari voi puhaltaa jatkoa tai peli poikki. Näin ei käy ja siinä on paikka aivan vapaina Petrosian. Suomen vartiointipeli, merkkauspeli unohtuu pahemman kerran, mutta Antti Niemi oli tällä kertaa paitsi taitava, myös onnekas. Hän oli tismalleen siinä kohtaa, katsokaa mihin Petrosianin puttu suuntautuu ja näin huppuu sentään. Suomi pääsi säikähdyksellä tuossa tilanteessa sen sijaan, että lähdetään 1-0, 1-1 edelleen sitkeästi, mutta pysyykö loppuun asti? Jälleen Kuivasto on pallon tiellä, sen saa uudestaan Melikian, jonka Jeremenko pyrkii pelaamaan tilanteesta ulos, ja Melikian kaatuu, hakee siinä mielestäni hiukan rangaistus potkuakin, mutta onneksi liettualaistuomari pysyy tilanteessa kylmänä, koska missään tapauksessa Jeremenko ei tilanteessa rikkonut, ja nyt sitten ei tarvii pienen hetken enää kynsiä pureskella, nimittäin ottelun ensimmäinen puoliaika täällä Jerevanissa on päättynyt, ja se on päättynyt suomalaisista ei varsin mukavissa tunnelmissa.
Mika Forssell ottelun ainoa maalintekijä toistaiseksi. Toinenkin oli lähellä. Toisaalta voi sanoa, että tasoituskin oli sitten yhtä lähellä. Petrosianin pusku oli hyvä. Näistä lukemista on mukava lähteä mielestäni tauon viettoon. Lukemat Jerevanista 1-0 Suomen taukojohto. Että Armenia kyllä tykkää pelata tuollaista lyhytsyöttöpeliä oman 16 rajalla. Onko siinä paikka iskeä? On ehdottomasti. Malttia, riistoja maali. Näyttää siltä, että Pekka Lagerblom on tulossa kentälle, joten annetaan Tapio Suomisen kertoa, minkälaisia vaihtoja on Jerevanissa tehty. Jerevanissa kaikki valmistaa ottelun toisen puolen alkuun. Tässä nautiskellaan vielä ensimmäisen puolen suomalaisittain komeimmasta hetkestä. Mika Forssellin maajoukkueuran 12 maali. 5. MM-karsinnassa muuten kaikkiaan. Tuon listan ykkönen on Jari Litmanen 6. MM-karsintaosumalla. Forssell nousee nyt 5. maaliin, jossa häntä ennen on Mika Lipponen ja Antti Sumiala siis 5. MM-karsintaosumalla ja Forssell nyt tuosta ryhmästä mukana. Alkimantas Kontvainas katselee vielä, että kaikki kunnossa ja antaa sitten luvan ottelun toisen puoliajan alkaa. En kuullut tänne tuota studion keskustelua, joten saattaa olla, että hiukan toistan Ripun ja Martti Kuuselan tarinoita, mutta Suomi siis teki yhden vaihdon tuossa tauolla. Jari Litmanen joukkueemme kapteeni otettiin sivuun, mitä erityistä kolhua en nähnyt, että Litillä olisi ollut, mutta joka tapauksessa voi olla, että kun pelikokemusta viime viikkoina ja kuukausina on tullut varsin vähän, niin lauantai runsaat 70 minuuttia ja tämän ottelun ensimmäinen puoliaika johtivat siihen, että askel alkoi hiukan painaa, vaikka tempo luvalla sanoen ei ollut ottelun ensimmäisellä puoliajalla mielestäni kovin kova. Pekka Lagerblom tuli siis Litmasen tilalle. Lagerblom keskikentälle, hän pelaa numerolla 18 ja ainakin tässä alkuryhmityksessä näyttäisi menevän tuonne keskikentän oikealle sivustalle ja Jeremenko junior puolestaan siirtyisi ikään kuin Litmasen paikalle. Lagerblomia haetaan heti tällä Forssellin syötöllä. Näin tämä kuukauden päästä 22 vuotta täyttävä lahtelaista ja syntyinen pelaaja pääsee heti hyvin ottelun rytmiin mukaan. Tämä on Lagerblomille vasta uran 4. AMA-ottelu. Avausmaali muuten hänellä on vielä tekemättä. Nyt olisi erinomainen estraadi sille pamauttaa tässä AMA-otteluuran ensimmäinen maali. Se tulisi hyvään paikkaan. Armenia ei nähdäkseni vaihtoja ole tehnyt. Antti Kuurinen katselee rauhassa, kuinka Sami Hypiä pudottaa pallon Antti Niemelle. Suomen kokoonpano siis maalissa 1 Antti Niemi. Oikealta puolustajat 6 Mika Nurmela. 14 toppari Toni Kuivasto. 4 Sami Hypiä. Nyt joukkueen kapteeni kun Lippanen otettiin vaihtoon ja vasemmalla itselleen ehkä vielä hiukan oudossa paikassa laitapuolustajana numero 2 Petri Pasanen. Sitten keskikentällä 6 Mika Väyrynen, 16 Aki Riihilahti, vaihdosta sisään tullut 18 Pekka Lagerblom, jolla juuri nyt pallo. 20 Jeremenko junior ja vasemmalla numerolla 11 Joonas Polkkaa ja kärkipelaaja 9 Mikael Forssell. Armenia jatkaa samalla piirityksellä, millä se ottelu aloittikin. Joukkue ei ainakaan vielä tässä vaiheessa vaihtoja ole tehnyt. Armenian valmentaja siis Raskalan, en tiedä maajoukkuepelaaja ja Bernard Kazani Suomella tutusti Antti Muuri. Koppari Tosilta Ovsepian, Zargis Ovsepian lähti rohkeasti nousuun. Nyt syöttöpeli toimii, Zargisian vapautuu laidalla, mutta hän kompuroi ja hukkaa pallon. Ja paikallinen aika kuumaverinen yleisö täällä jo levittelee käsiä sen näköisenä, että kohta pitäisi alkaa jotain tapahtua. Toivotaan, että ne tapahtumat ovat tuolla Armen Ambartumianin maalilla. Melikian. Lager. Katkaisi hyvin pallo suoraan.
Antti Niemi. Pelaa ammatikseen elannokseen Englannin valioliigassa, kuten aika moni nyky maajoukkueemme pelaajista. Niemen seura valioliigassa tuttu taustansa. Moni mielestä, tai ainakin joidenkin mielestä, valioliigan viime kauden paras maalivahti. Tämän kauden alku on ollut seuralle aika tarkkuinen. Neljästä pelistä on 8 mennyt omiksi. Ja kun joukkueen peli ei kulje, managerikin on jo vaihtunut. Ei ehkä niinkään ole aivan vielä noussut omalle parhaalle tasolle, mutta maajoukkueessa peli tuntuu kulmaa. Nurmela katkaisee hyvin, siellä on toinenkin pallo melkein kentällä, mutta rajojen ulkopuolella kuitenkin Forsell. Tätä revitään hihasta sen verran, että hän ei pääse tilanteesta karkuun, se oli erinomainen mahdollisuus. Suomi pelaa tällä kertaa vapaapotku nopeasti, hyvä niin, Kolkka. Sen verran häntä rikotaan hiukan, Sarkisian siinä ottaa tasapainon pois ja saako tilanteesta kortin. Ottaa siitä keltaisen kortin, tämä on mukava nähdä uudestaan, mitä siinä oikein tapahtuu, jottiko Sarkisian sen verran sitten hihasta tai paidan helpasta kiinni, että liettualaistuomari pistää nimen muistiin ja vilauttaa keltaista tälle miehelle, Albert Sarkisianille. Kyllä. Paidasta kiinni ja vauhti pois ja siinä syy keltaiseen korttiin. Hyvän oloinen erikoistilanne Suomella, sen antaa Jeremenko junior. Näiltä etäisyyksiltä hän onnistui Andorraa vastaan ja lyhyellä vauhdilla etulalla kulmaan tällä kertaa Sivu verkkoon. Samanlainen ajatus kuin Andorra pelissä ja jos vain Ambar Zumian ja muut armenialaiset ja tuon pelin videonauha ovat nähneet, niin olettaisin, että osasivat jotain tällaista odottaa. Ambar Zumian ei olisi tuon ehtinyt, mikäli pallo olisi suuntautunut tolpan juureen, mutta oikealle puolelle. No, siinä ja siinä. Hän teki vielä hiukan liikkeen vasemmalle juuri ennen kuin vapaapotku lähti. Jeremenko junior hakee takaa ylänurkkaa. Siinä oli idea, toteutus ei aivan toivotun lain. Tänään pelataan siis tässä lohko ykkösessä kaksi muutakin ottelua. Ehkä studio jo mainitsi. Yksi on pelattu päätökseen. Romania ryöpytti vieraskentällä Andorraa peräti maalein 5-1. Romanialla näin kolmessa ottelussa 3 voittoa ja maalitti mukavasti 9-3. Kotikentällä tapsi ehkä etukäteen jopa päävastustajaa. Ainakin tässä karsinan alkuvaiheessa Suomi ja Makedonia hävisivät kumpikin 2-1 ja nyt sitten Andorrasta helpollainen 4 maalin voitto. Armenia on vaihtamassa ja sisään on tulossa vasta 17-vuotias. Todella suuri lupaus Edgar Manoucharian, kun Suomi rakentaa tilannetta oikealta. Ja tämä Pekka Lagerblomin nousu päättyy kulmapotkuun tämän ottelun toisen puolijan ensimmäiseen sellaiseen. Siankin Edgar Manoucharian, joka vielä pelaa Armeniassa Pjunik Erevanin riveissä, mutta on käynyt jo näytillä monesta ilmansuunnasta, muun muassa Ranskan liigan Bordeauxsta. Häntä pidetään todella lupaavana kaverina, ikäisiä hänellä 17 vuotta. Mutta ennen tuota vaihtoa tämä Suomen kulma, jonka Jeremenko antaa. Ja siinä on Kuivasto, joka pääsee hyvin putkemaan aivan vapaasti, mutta suoraan päin Ambar Zumian. Ja hyvin pelattu tilanne kuitenkin. Pusku ehkä olisi voinut suuntautua hieman enemmän alas hyviä. Menee siinä röyhkeästi juoksulinjalle, tekee sen virheistä pallo Suomelle. Tänäänhän täällä Jerevanissa pelattiin myös nuorten alle 21 EM-karsintaottelu. Kulmat muuten edelleen Armenialle 4-2. Maalit ratkaisevat hyviä, on tilanteessa myöhässä. Ja siinä oli selkeästi paitsi jo asemassa armenialaispelaaja. Kotijoukkue vaati siitä vapaa potkua. He katsoivat, että suomalaispelaaja pelasi palloa kädellään. Tuomaristo oli toista mieltä ja peli sai jatkua. Täydellinen. Kovaa tilanteeseen. Ja nyt siellä on yksi Armenian pelaaja, tämä Magrutsjan hiukan kolhuja saaneena. Ja näin tässä pelaaja pistää pallon katsomon puolelle ja päästään hoitotoimiin. Josko nyt sitten tulisi myös tuo vaihto, katsotaan kyllä.
tammikuussa 87, vuonna 87 syntynyt Edgar Manoucharian on tulossa kentälle ja sieltä pois numerolla 9 Albert Sargisian oli ihan näkyvästi esillä tämä Alanya Vladikaukasin pelaaja. Suomi palauttaa pallon Armenialle, kuten herrasmies sääntöjen mukaan näissä tilanteissa toimitaan. Romanian ottelussa muuten isännät eivät silloin Suomea vastaan näissä säännöissä paljon piitanneet. Heikko syöttö Movsevianilta. Suomen onneksi siinä oli tilanteen puolikas Armenialla, mutta se huivui kokoon. Tänne oikealle laidalle laitalinkiksi ainakin tästä perusryhmityksestä nuori Manoucharian asettuu. Kärkipelaaja hän on ja todella lahjakas ja tuleekin nyt sitten tuonne sisään keskelle. Hänen kanssaan Suomen pankit saavat olla tarkkana. Hän on erittäin nopea, pieni kokoinen, mutta liukas. Hän nyt tulee Armenia Monsesian. Vastassa on Pasanen, joka puolustaa sen verran hyvin, että Monsesian ajautuu keskelle, josta lähtee vasemman jalan laukaus, hiukan voimaton sellainen. Ja siinä Jari Lippanen nyt sitten penkin päässä seuraamassa tilannetta. Jarilla tänään siis uran 90. aamaa ottelu. Pasanen katkaisee. Eli jo hidastusten aikana täydessä käynnissä. Forsell, hyvä nikkaus. Jeremenko. Jäi sentään aivan viime hetkellä pallo karkasi. Hän ei oikein saanut Forsellin suoraan jatkoa haltuun. Riilahti katkaisee tämä Jeremenko. Kolkka. Tuon laivalla tilaa. Pakki pudottaa vuosiolla. Tietää ehkä kolkan nopeuden ja nyt saa pääsee sen myös sitten käytännössä näkemään. Keskitys kuitenkin painuu liian pitkälle. Lagerblom ei siihen ehdi. Nazarian. Niin täällä pelattiin tänään tuo 2-1 EM-karttapeli ja sen Suomi voitti Niazi Kutsin maalilla 1-0. Peli ei ollut mitenkään erityisen hyvä tasoinen, se täytyy sanoa, mutta tulos oli suomalaisille mieluinen, eli 1-0 voitto. Riilahti katkaisee jälleen. Kolkka. Jeremenko. Oli hiukan huonosta asennosta, pyrki pelaamaan takaisin kolkalle, ei onnistunut. Nyt tulee Hatsapurjan nuori Manoucharian. Hatsapurjan. On idea Armenian pelistä, mutta se loppuu tähän. Nazarian hakee vapauttavaa syöttöä pystyyn. Syöttö lähti, mutta aivan liian kovana ja se päätyi Antti Niemelle asti. Nurmela, jonka nousut ja laidalta ovat jääneet todella vähin tässä ottelussa. Hasan. Pekka Lagerblom ja seurakaveri. Lähtöisiä sen molemmat. Lagerblom on Pallolahden poikia aikanaan. Hasan. Puolelta. Hyvä. Tässä nää suhteellisesti helpolla. Todi Kuivaston kanssa tuossa sopepuolustuksessa. Keskellä Polkka, Forsell, Jeremenko väliin, ajaa sentään näin nopea ei Polkakaan ole, hän ei tuohon ehdi pallon Armenialle. Jälleen on yksi armenialainen loukkaantuna, tällä kertaa se on Petrosian. Ja myös Väyrynen hiukan vetää happea, näyttää siltä, että meidät ovat keskenään kolautelleet. Ja kipeää tekee Artur Petrosian, Veitsiliigan FC Zürichissä pelaava kokenut pelimies, joukkuensa kokenein maaottelumäärän suhteen ja ikääkin on kertynyt jo, saanut jo 32 vuotta. Jalkapallon kohdalla kaikesta voi käyttää jo tuolla ilmaisulla kuin jo. Mutta edelleen jalka nousee hyvin ja pysyy taudissa mukana. On ollut yksi joukkueensa näkyvämpiä. Heti kentänä pelin tekemässä. Seistä. Petrosian. Väyrynen on valmis jatkamaan peliä. Samoin Petrosian, joka saa myös luvan tulla kentälle. Jeremenko.
siinä oli ajatus, että hän haki tuonne taustalta, nouseelle Lagerblomille syöttöä puolustuksen selustaan. Pakit kuitenkin katkaisivat, kestää. Kovin kauan kestää ennen kuin Artavaas sekä Ramianin jalasta syöttö lähtee ja silloin Suomen puolustuselit olivat jo kunnossa. Nyt Riihilahti ohjataan yhdellä syötöllä, mutta hän ei anna periksi. Tulee aggressiivisesti tilanteeseen mukaan ja ottaa kortin. Ensimmäinen keltainen suomalaispelaajalle, se tulee Aki Riihilahdelle. Aika vaarattoman oloisesta tilanteesta, oikeastaan tyypillistä Riihilahden peliä. Siinä menee juoksulinjat poikittain ja kyllä siinä varmasti kontakti syntyy. Ja pieni tuollainen popautuskin näytti sinne sääreen tulevan ja näin ehkä varoitus tuolta osin aiheellinen. Nazaria. Vajaa 15 minuuttia, ottelu toista puoliaikaa jo pelattu, tuutti kohta täynnä ja Suomi johtaa Mikael Forsellin ensimmäisen puolia ja maalilla 1-0, mutta ei tämä vielä riitä. Kyllä toinen maali vasta toisi sellaisen jonkinlaisen turvallisuuden tunteen tähän, koska muistetaan se, että Suomi ehdottomasti tarvitsee tästä ottelusta täydet 3 pistettä. Muuten MM-karsinta kohti vuoden 2006 maailmanmestaruuskisoja on ohi oikeastaan ennen kuin se on päässyt kunnolla alkuunkaan. Tämä ei ole paitsio, Koivies on läpi, ampuu yli maali. Manucharian vetopaikassa. Suomen puolustus nukahti hetkeksi, mutta kummallisen kauan Manucharianilla kesti ennen kuin hän pääsi tilanteessa vetämään, mutta loistava muistutus ja tärkeä muistutus. Siellä on kuivassa, siellä on hyypiä, kädet ylhäällä ja pikkuisen menee tipputteluksi. Vasemman jalan veto lähtee. Ei ole huono laukaus, mutta yli Suomen maali kuitenkin. Tämä tilanne ei kertonut sitä, missä vaiheessa syöttö lähti. Niemi heittäytyi hyvin tilanteessa, mutta oli kyllä voimaton. Onnekkaasti Suomi johtaa edelleen 1-0. Nyt voi sanoa niin. Kermenko, pieni jättö. 3. Jossa YTL on ehkä pieniä vaikeuksia, mutta sitten kun mennään tähän pystypainiin, niin silloin YTL on kyllä vahva. Vapaa potku kuitenkin Armenialle. Nyt tämän kuumaverisen kotiyleisön äänekäs kannustaminen näyttää saavan pienen otteen myös liettualaisen tuomariin. Ei joka puhalsi tilanteessa Armenialle vapaa potku. Hyvä jatko, nyt on vetopaikka, mutta ei lähde ampumaan. Poikittaisi siirtelyä tuossa 16 rajalla. Petrosian. Tämä on paitsi. Nyt lippu nousee, vaikka nuori mies Manucharian näyttää, että ei tälläkään kertaa, mutta nyt oli avustava erotuomari sitten sen verran tarkempana, että tässä tilanteessa keltainen kortti, ei kortti vaan lippu, nousi. Kasavalostadion täällä Jerevanissa ei ole täytä, niin tunnelma on aikamoinen. Ehkä täällä on sellainen 8-9000 katsojaa. Tuntuu siltä, että pikkasen on väkeä tullut vielä pelin aikana lisää. Ja nyt kun Armenia vyöryttää hyökkäyksiä kohti Suomen maalia ja hankkii tässä kulmapotkun, tunnelma nousee ja varsin kova äänisesti. Yleisö odottaa nyt omiltaan onnistumista. Petrosian kulmalipulla levittelee käsiään. Oli ehkä ajatellut antaa lyhyttä. Nyt sitten Karamian tulee tuohon ja kulmapotkun antajaa vaihdetaan. Karamian lopulta kulmalipulle menee. Ja Petrosian, jolla yksi hyvä puskutilanne on tässä ottelussa ollut, menee tuonne maalin eteen ja tässä lähtee kulmaan. Sitä tulee Niemi ja nyrkkeilee todella miehekkäästi tämän tilanteen. Rohkeasti ulos maaliltaan Antti Niemi. Tämä keskitys menee sivuverkkoon, osuu kuitenkin matkalla Pekka Lagerblomiin, näyttää ottelun erotuomari ja näin kulma potku saman tien oikealta, vasemmalta. Se annetaan aika lyhyenä, Nurmela peittää, vastassa on Melikian, jonka eväät kuitenkin loppuvat kesken Suomen maalipotku. Hän on
kansainvälisessä jalkapallon rankingissa noin 50 sijaa FIFA-listalla Suomen alapuolella. Kukas toisella sadalla taitaa maan ranking olla, mutta ei se mikään jalkapallokääpiö kuitenkaan ole missään tapauksessa. Tämän toisen tason vastustaja kuin Andorra. Se kertoo jossakin, että edellisessä karsinnassa, jolloin karsittiin Euroopan mestaruustoihin, ja pelasi täällä Jerevanissa Ukrainan kanssa tasan 2-2. Oli jo 0-2 tappiolla, nousi siis tasapeliin kahden maalin takaa. Voitti Pohjois-Irlannin sekä kotona että vieraissa. Eli ihan kelvollinen jalkapallomaa kaikilla mittareilla. Ja muistetaan tosiaankin tuo Unique Jerevanin maan ykkössä seurajoukkueen näytös Tampere Unitedia vastaan Eurocupissa. Jerevanilaiset olivat yhteismaalin 6-0 parempi. Portel. Täältä löytyy polkka. Kääntää keskelle. Ampuu kakkoskerrokseen. Aukoa pitää, ei siinä mitään. Mutta ehkä sellainen kokonaisvaltainen rytmi nyt Joonaksen pelissä jotenkin puuttuu. Se on välillä pitkä tovi pimennossa ja sitten kun pääsee peliin kiinni, ikään kuin pelin sisään, niin kuten ehkä tulee paljon ikaa yrittämistä, kuten tässä. Siellä oli sekä Portelle että Lagerfurt taustalta alueella pyöttämään väyttämään. Terve. Andorra otteluun tekas. Ja Romania otteluun tekas. Ennosta tässä. Heikko kosketus Karamianilla Suomen rajaheitto. Toinenkin puoliaika edennyt jo puoliväliin, yli puoliväliin se runsaat, no puoliväliin kutakuinkin runsaat 20 minuuttia on pelattu. Edgar Manoucharian vaihtomies oli erittäin lähellä tuoda Armenia tässä ottelussa tasoihin, mutta niukkaakin niukemmin hänen laukauksensa suuntautui yli maalin. Tyypiä. Tulee jälleen vahvasti esiin hyökkäjän takaa, kuten pitääkin pelaa aktiivisesti. Ei saanut kuitenkaan hyökkää omilleen ja näin Armenia painaa. Tällä kertaa katsojana kohtaan. Tämän on taas MM-karsintojen ilta ympäri Eurooppaa. Pelit on keskitetty totta kai tietyille pelipäiville, jotta maajoukkue ja seurajoukkue pelit mahdollisimman vähän toisiaan häiritsisivät ja että saadaan tuollainen toipuva systeemi aikaiseksi. Niin mennään. Eli tänään pelataan ympäri Eurooppaa mielenkiintoisia peteitä. Björn Eriksson ja Englannin Puolan vieraaksi. Hän jäi Itävallan vieraana 2-2 tasapeliin ja Erikssonilla on nyt tiukka paikka, mutta niin on Armeniallakin, kun Suomi nostaa jälleen hyökkäystään. Polkka Portella. Pääsee jälleen kääntymään aika paljon Armenian topparin takana tilaa. Portella pääsee lähes poikkeuksetta kääntymään kohti maalia niin tälläkin kertaa. Pellavapaa ja Lagerfurt puransa neljännessä maamaottelussa pitää alaspäin aina Antti Niemelle asti. Rohkeasti pelaa Niemi ja Yypiä. Tämä sitten enää riskejä ottaa. Jermenkon jatko. Yritti suoraan nopeaa pudotusta viereen Portellille tällä kertaa ilman tulosta. Niin näitä muista karsintapeleistä tosiaankin Puola. Englanti on varmasti mielenkiintoinen. Todella kuuma peli on tänään Atenassa, missä Kreikka, hallitseva Euroopan mestari, isännöi Turkkia. Siinä on kuumuutta tietysti monestakin syystä ja yksi on myös se, että Kreikkahan hävisi yllättäen karsinan ensimmäisen pelinsä Albanialle vieraskentällä 1-2. Tolkka. Nyt karkaa Jeremenko. Tämä ei ole paitsi Jeremenko läpi ja tästä voidaan tehdä 2-0 ratkaisu tähän otteluun ja näin myös käy. Suomi johtaa tätä ottelua 2-0. Aleksei Jeremenko junior vapautuu kun Armenia paitsio antaa pettää ja Jeremenko maalitehtailu sen kun vain jatkuu. Hänellä on MM-karsinnassa tässä yhdessä karsinnassa koossa jo 4 maalia. Maalit kaikista peleissä. Romania vastaan kavennus, Andorra vastaan 2-3 vapaapotkumaalia. Ja nyt sitten ensimmäinen pelitilanne maalikarsintaan. Ja Suomi johtaa 2-0. Kolkan
syötöstä lähtee ja siinä kyllä pakki Melikian tekee todella pahan virheen. Hän lähti pelaamaan siinä paitsioansaa jotenkin kuin ei olisi nähnyt, että Jeremenko junior on aivan hänen selkänsä takana. Avustavan tuomarin lippu pysyy alhaalla ja viimeistely on kylmä siileä. Ambar Sumian on voimaton, hän tulee vastaan, mutta ei voi mitään. Suomi johtaa 2-0. Tulee virhe Kuivastolle, hän juoksee tilanteessa pallosta ohi, kaataa samalla armeenialaispelaajan Momsesianin näin Itänille vapaa potku. Suomi on tekemässä toista vaihtoaan. Tauollahan Jari Lindman otettiin vaihtoon ja Pekka Lagerblom sisään. Peter Kopteff on tulossa kentälle todennäköisesti vasempaan laitaan linkiksi. Jonas Solkka lienee se kaveri, joka vaihtoon otetaan, tai ainakin yksi mahdollinen, todennäköinen. Mutta katsotaan rauhassa, kohtaa tuokin selviää. Anteeksi. Taas 15 minuuttia ottelua vielä jäljellä, noin parisenkymmentä minuuttia taitaa olla kaiken kaikkiaan. Eli kelloa ei täällä ole, mutta hoidetaan tästä omasta kellosta kurkkia. Kuinka tämä toinen puoliaika etenee? Tälläkään kertaa on nyt sentään avustavan tuomarin lippu nousee. Ehkä ei ollut enää kanttia päästään toista samanlaista läpi. No, kieltämättä tämä jälkimmäinen vaikutti paitsiolta. Ensimmäinen ei missään tapauksessa ollut ja näin koko tapauksessa on. Lagerblom, joka siirtyi viime tammikuussa. Tämä on aika yllättäen FC Lahdessa tai Suomessa. Werder Bremeniin. Sai keväällä kohtuullisen paljon peliaikaa vaihdosta tosin, mutta kuitenkin. Ja oli juhlimassa tupomestaruutta, Werder Bremenin riveissä Saksan Bundesliigan mestaruutta ja Cupin voittoa. Todella komea suoritus. Tällä kaudella peliaikaa on tullut aika vähän. Ilahti. Jälleen oli Jeremenko kärkkymässä. Nyt Suomi hakee näitä vastaiskumaaleja, kun Armenia on pakotettu 0-2 tilanteessa nostamaan omaa peliään, tarjoaa Suomelle erinomaisen mahdollisuuden jopa vielä kautisella lukettaa tästä kamppailusta. Lagerblom taistelee, rikkoo Armenian vapaa potku ja samalla molemmat joukkueet pääsevät vaihtamaan. Armenialla myös vaihtoehtoista sisään, mutta nyt ei ottelun liettualaistuomari huomannut näitä avustavan tuomat merkkejä, että vaihto oli tulossa, kun aina saattaa jatkaa. Eli tämä on nyt jotenkin niin kuin ilmat pihalla, ikään kuin olisi otettu ammesta tappi pois ja tempo on jälleen laskenut aika alhaiseksi Armeniaan. Usko näyttää ainakin hetkeksi menneen. Jeremenko tietysti maalin tuoman innoituksen myötä jaksaa taistella. Rihilahti aivan vapaana keskellä, Nurmela levittää oikealle. Kuivasto, Jeremenko. Hieno päästä Karamian väliin. Hän on ollut mielestäni pettymys tässä ottelussa, tämä Artevat Karamian kakkoseli toinen. Artem ei tänään kokoonpanossa ole lainkaan mukana. Nyt paitsion jälkeen päästään vaihtamaan. Suomi vaihtaa ja ottaa Jeremenko juniorin kentältä pois. Eli arvailuli meni vinoon. Tässä vielä tuo Forsellin niukka paitsio avustava tuomari Kismalleen kohdalla. Lippu nousi. Jeremenko junior, eli keskikentän pelintekijöistä molemmat, Lindmanen ja Jeremenko kesken ottelun vaihtoon. Ja näin Peter Kopteff pääsee viimeiseksi runsaaksi 15 minuutiksi mukaan otteluun. Kopteff pelaa Norjan liigassa, Vikingsstavanger eri joukkueessa. Hyvää kautta, on pelannut lähes täydet minuutit.
maajoukkueessa vastuuta on tullut vaihtelevasti tänään Kopsetilla uran 27. A-maaottelu. Hyvin tulee jälleen Kuivasto hyökkäjän takaa esiin, pääsee katkaisemaan Riihilahti. Kuivasto on ollut Jill Gordonin luottomies aloitteessa, kun tällä kaudella hän on pelannut joka itse alusta loppuun. Ja myös Armenia vaihtoisekin kannattaa huomioida Karen Abek Zanian numerolla 15 tuli kentälle. Kohten Väyrynen. Kohten on vähän jalkainen ja todella liukas, taitava kaveri pallon kanssa Lagerblomma. Saa takaisin ja siinäkö syntyy miehen maaotteluuran avaus. Maali on auki. Lagerblomma paikassa. Tuti pallon yli maalin. Forsell tarjoli hänelle erinomaisen tilaisuuden. Maalivahtikin oli jo ohitettuna, mutta joskus vain käy näin. Pallo saisi hiukan pompata. Katsotaan loistava syöttö siihen väliin. Hyvä haltuunotto. Ja sen jälkeen katsoo maltilla ottaa maalivahdin pois. Mutta laukaus nousee, tukijalka jää aavistuksen ehkä taakse ja näin. Pallo suuntautuu taivaan tuuliin, maali on jo tyhjä. No, on siinä pakki Hovsepian maalivahdin virkaa tekemässä, mutta kyllä tuossa olisi ollut kelpotilaisuus tehdä uran ensimmäinen maaottelumaali. Nyt se jää odottamaan aikoja parempia. No, ei tässä hätää ole, Suomi johtaa 2-0 ja aika turvallisin oloinen tämä tilanne tällä hetkellä on. Tämä tilanne on paitsio. Pallo nopeasti vapaa potkun jälkeen peli pyykkä. Väyry. Hän huilisi siis Andorra-otteluun Romania-peli kahden keltaisen kortin johdosta. Nyt ei pysty kuitenkaan pallon houkuttajaa. Armenia pääsee puolittaiseen vastaiskuun, joka kuitenkin päättyy saman tien. Väyrynen katkaisee Kopte uudestaan. On yksi suorista lupaavista kavereista, joille povataan hienoa tulevaisuutta. Samaan tahtiin kuuluvat Väyrynen, Forsell. Sukupolven vaihdos Suomella on hyvässä vauhdista ja jo osin toteutunutkin. Tämä karsinta toki on kyllä sellainen, että nyt tuota tulosta pitää ja voi odottaa, koska toisesta päästä vanhoja konkareita on pikkuhiljaa jäämässä sivuun. Riihilahti taistelee, vaikka varoitus on alla. Tämä laajoitunut syöttö on heikko. Siihen pääsee Karamian. Armenia tietysti pyörittää. Liikuttaa palloa, mutta pääosin Suomen puolustuksen ulkopuolella ja vaaran paikkoja tuota nuoren Manucharian läpiajoa lukuun ottamatta, tai oikeastaan hänen unohtamistaan sinne puolustaa. Sitä lukuun ottamatta ei Armenialla ole selkeää maalintekopaikkaa. Toisella puoliajalla olen ollut. Sinivalkoisilla asena tätä ottelua katselee, mutta sitten huolimatta pelitapahtumiin nähden lukemat ovat mielestäni varsin oikeus. 2-0. Riipa. Forsell. Kolkka. Sivussa Forsen lähtee omaan ratkaisuun ja ohittaa yhden. Ohittaa toisen. Ei ohita, koska hänen kaadetaan Suomelle tilanteessa hyvässä paikassa noin 20 metristä vapaa potku. Armenia suunnittelee kolmatta vaihtoa. David Grigorian. David Grigorian numero 16 on tulossa sisään, mutta tehdäänkö vaihto ennen vapaa potkua? Katsotaan, huomaako erotuomari avustavan tuomarin merkin. Muuria ainakin innolla asetellaan kohdalle. Nyt on sekä Litmanen että Jeremenko siis jo sivusta. Mika Nurmela lienee seuraava vaihtoehto. Ja sitten tuo vaihto tulee. Artava Karamian otetaan sivuun ja sisälle David Grigorian.
Ja ehkä tästä jollakin lailla kulminoituu tämä koko homma. Kovin puudittoman oloisesti Karamian innottoman oloisesti hän kentältä poistuu. 0-2 lukemat kotijoukkueen kannalta eivät tietysti ole kovin luonnolliset. Nurmela, Kopten, vasenjalkainen vaihtoehto, mutta hyvin siihen tulee kaveri peittämään. Mutta erotuomari harvoin näkee tällaista. Erotuomari ottaa siinä keltaisen korttiin arvenilaspelajalle, joka lähtee tuolta muurista esille liian aikaisin. Ja näin Suomi pääsee uusimaan tämän vapaa potkusta. Petrosian maalivahdin ohjeiden mukaan vielä hiukan liikuttaa muuria. Ja keskolaistuomarit käy asettamassa muurin tismalleen oikeaan paikkaan, koska aina on tarkka mies. Nyt on uusi yritys. Koppe pakuu. Apu suoraan päin maalivahdin Bartumiania. Kousepian. Sarkis Kousepian. Toppaista 4. Vaatikopistaisuuteen kovaa, pallon ottaa, mikä? Tolppa. Menettää kuitenkin Petros. Ehkä joukkueen näkivin tuossa keskikentällä Lagerblomilla. Riittää energiaa, riittää virtaa tehdä töitä ja mikä se on tehdessä. Uranne 4 saa maaottelu käyttöä ja jotain lisää arvokasta kokemusta nuorelle miehelle. Vajaa 10 minuuttia, ottelu on vielä jäljellä ja kyllä tässä sellainen loppuvihelyksen odottelu hiukan tuntuu olevan. Suomella ei ole mitään aihetta, syytä, kiirettiä hentyillä tilanteessa. Mielestäni Andorra-peli ja tämä Armenia-peli osoittavat kyllä sen, että sellaista tiettyä rutiinia Suomen suorittamisessa alkaa jo olla. Näitä sanottuja pikkumaita vastaan tulokset ovat viime vuosina olleet varsin vakuuttavia. Ja tässä on tulossa hyvä tulos kaiken todennäköisyyden mukaan. Vaihtomies Grigorian spurttaa kohti pääsyviivaa, mutta aivan ei vauhti riitä. Pallo livahtaa yli pääsyrajasta, näin Suomen maalipotku. Koko pallonhan pitää olla ulkona ja niin se on niukasti, mutta kuitenkin. Dokhojan. Sitten jo Melikian. Kuivasto katkaisee puolittain. Nuori mies täällä laidalla, eli tämä 13 jätkää Manu Charyan 17-vuotias kaveri, joka pelaa numerolla 13, on tuon yhden tilanteen jälkeen vaipunut kyllä varjojen maille. Ei ole ollut näkyvästi esillä, mutta eipä koko Armenian pelikään ole kulkenut. Suomen vapaa potku. Väyrynen. Forstel. Totta taas Väyrynen. Aakepun tekee omaa juoksua. Saakin pallon, nyt on vasta kaksi miestä, eli Ahdasta on. Pallo Armenialle ja rajaheitto ja Lagerblom kaatuu siinä ilkeän oloisesti, loukkaako tilanteessa käteensä, pitelee rannettaan sen oloisena, että sattui ihan oikeasti, ei siis teeskentele tilanteessa. Hän menee siinä nurin ja käsi ehkä jää hiukan huonoon asemaan ja sitä nyt hoivaillaan. Antti Pohja on saman tien noussut penkiltä ylös, tulee vielä loppuminuuteiksi kentälle. Eli käynnissä Suomi pelaa siis tällä hetkellä yhden miehen alivoimalla. Harmin paikka, jos tuo Lagerblomin vamma on niin paha kuin mitä nuo ensimmäiset reaktiot osoittavat. Hän makaa edelleen täysin liikkumattomana tuolla nurmen pinnalla ja se kertoo siitä, että kipeää ainakin tekee ja kovasti. Nyt menee kolmekin Suomen huoltomiestä, taitaa olla Jari-Pekka Keltulainenkin siellä mukana katsomassa, että mikä tilanne on. Ja tällä hetkellä se on kyllä se, että Lagerblom ei näyttäisi peliä jatkavan. Tuo kuva ei kertonut ja itsekin olen Nelostamoon aivan toisessa päässä kenttää kuin tuo kohta, josta Lagerblomia paikkaillaan, enkä aivan tarkkaan tuoden näe, että
mikä tilanne on, mutta rannetta siellä joka tapauksessa ainakin teippaillaan. Toivottavasti mistään vakavammasta ei ole kyse. Aika hiljaista on tasavallan stadionilla ja tuossa naapurikopissa Radio Jerevanin mieskin istuu aika alakuloisen oloisena. Odotukset varmasti olivat täällä kovat. Avauspelissä, vieraspelissä tuli aika selkeä tappio Makedonialle. Skopjesta luvuin 0-3 ja nyt Suomi on viemässä täydet 3 sarjapistettä. Armenian avausmaali näissä MM-karsinnoissa on edelleen tekemättä ja hetken kuluttua on kuitenkin pelattu jo. Joukkue on pelannut jo 180 minuuttia karsintaa pelejä ja puhdas nolla tehtyjen maalien kohdalla. Omiin on mennyt 5. Pystyy Lagerblom jatkamaan. Hän yhtäkkiä ponkaisee pystyy tuolta sivurajan tuntumasta ja viittoilee sitten jo kentälle, että haluaa kentälle tulla ja luvan myös saa. Hyvä näin. Ei siis mikään vakava vamma, mutta ranne kuitenkin aika tukevan oloisesti teipattuna. Koppenpää tuette suoraan naapurille. Pallon ottaa Hovisetia. Lippu nousee Forsellen nuukasti paitiossa, mutta kuitenkin. Ja sitten lisää vaihtoja. Vielä yksi vaihto. Suomi sen tekee. Ja Joonas Kolkka otetaan penkille sisään numerolla 15. Veikkausliigamies. Tampere Unitedin Antti Pohja, joka oli avauksessa Andorra-ottelussa, joutui nyt luovuttamaan paikansa Mika Väyryselle, kun Väyrynen vapautui varoitustilin täyttymisen jälkeen. Jälleen mukaan Pohja pääsee nyt sitten mukaan viimeiseksi minuuteiksi. Hänellä tänään uran 15 avauottelu. Veikkausliigan ykkös pysty. Tällä kaudella paras maalintekijä osumia toistaiseksi 12, eli 3 enemmän kuin kakkosella Valeri Popovicilla. Nurmela katkaisee kertaalleen, mutta Armenia tulee entuudestaan. Vaihtomies Grigorian on ainakin tuonut piirteyttä joukkueensa peliin, mutta tehoja ei ainakaan vielä toistaiseksi. Ja toivon sopii, että tuo tilanne säilyy entisellään pelin päätösvihellykseen asti. Kovaa vääntöä siinä Turmela vastaan. Mauritesian tämä paini päättyi suomalaisten kannalta edullisesti. Lagerblom lähtee siihen terävästi. Hovsepianilla on kuitenkin rauhassa aikaa katsoa omaa ratkaisuaan ja aitavasti hän pelaa pallon joukkueen. Mutta tässä nyt oikein ole päätä eikä häntää tässä Armenian pelissä kaiken kaikkiaan. Suomi johtaa 2-0 ja peli pyörii pääosin tuossa keskialueella. Niin pitkään siinä syöttö viipyi, että hetken jo vapaana ollut Andrei Movsesian ehti sitten jo palata takaisin viikasta aivan väärään suuntaan juuri syöttöhetkellä ja näin pallo ilmaiseksi, ihan kuin ilmaiseksi Suomelle. Aika tuskaisia ilmeitä näytti olevan tuolla Armenian vaihtopenkillä, josta peliä siis johtaa uusi Suomen valmentaja Danske Lainsbergan Kaltoni. Väyrynen. Eli viikonvaihteessahan näitä miehiä odottavat sitten jo kiireet seurajoukkueistaan ympäri Eurooppaa. Armenialaisista valtaosa pelaa oman maan rajojen ulkopuolella. Suomen joukkue lähtee pikaisesti kotia kohti, nimittäin tilauslento odottaa välittömästi ottelun jälkeen, joten kovin pitkään ei joukkue täällä enää aikaansa kuluta päätösvihelyksen jälkeen suihkun kautta bussiin ja matka vie kohti lentoasemaa. Kuivasta. Riihilan. Lagerblom, pieni taidokas pyörähdys ja samanlainen heti perään Väyryseltä. Pallo pysyy Suomella. Forsellä, siinä on Kopte vierellä. Tällä pelataan ja lippu nousee. Ajai. Kyllä siinä Kopte tarkasti katsoi, ettei menisi paitsioasemaan, mutta
mutta armenialaisten liikkeet johtivat siihen, että näin kävi. Muurinen päävalmentajamme aika ei ole kuten paitsi siinä keskempänä oleva armenialaisella ja oli kyllä mielestäni lähempänä omaa maalia kuin Peter Kopsen, mutta tilanteet tulevat nopeasti ja tuomio työ. Toinen voitto 3:ssa MM-karsintaottelussa. Se on tämän jälkeen Suomen tilanne. 6 sarjapistettä. Sanotaan, että minimitavoite on täyttynyt. Andorra kaatui selvin numeroin ja Armenia on tänään jäämässä jalkoihin. Paljon on panostaa vielä syksyllä. Armenia tulee siis uudestaan vastaan heti seuraavassa ottelussa lokakuun alusta Tampereen Ratinassa ja sitten 13. lokakuuta. Nyt tässä tilanteessa syksyn ehkä tärkein peli, vaikea peli, vierailu Hollantia vastaan etukäteen. Se ei paljoa lupaa, mutta toisaalta Hollanti, kuten Romaniakin, on käymässä tuollaista sukupolven vaihdosta. Uudet vuoret ovat pelimiehet toki, mutta kuitenkin uudet miehet ovat tulleet monilukuisena Hollannin maajoukkueeseen. Kuusi valmentajien arvokan vastaan. Kyllä siinä monta sellaista epävarmuustekijääkin on, joka avaa Suomelle ainakin jonkinlaisen yllätysmahdollisuuden. Mutta kaikki aikaa. 3 minuuttia lisäaikaa, näin taulu kertoo. Sen verran tässä siis vielä pelaillaan. Eli aivan loppuhetkillä mennään. Turmela. Aivan Turutan pohja. Sitten on tukemassa. Turmela menee väkisin laidalta ylös. Ottaa sitten Riihilahden mukaan. Tämä syöttö löytää Lagerlumin. Kopte. Vetää kaukaa. Taivaan tuuli. Kolmanteen kerrokseen ainakin suuntautuu tuo Peter Kopsevin laukaus. Lagerlumin työmoraalia on ihaltava seurata. Mies jaksaa juosta. Tietysti hiukan helpottaa se, että hän tuli mukaan vasta tauolla. Nyt on loukkaantuneena Sargis Ousepian. Ja sehän toki Suomelle tietysti, että armenialaispelaaja on nurmen pinnasta. Näin viimeisetkin minuutit tässä ottelussa ovat kovaa vauhtia kulumassa. Ja nyt sitten siellä hoidellaan armenialaispelaajaa kentän puolella. Hän on saanut kolhun ilmeisesti tässä tilanteessa. Kyllä kaatuu ja kolhaisee itseään suomalaispelaajan polveen kaatuessaan. Näin muut pelaajat saavat sitten tilaisuuden käydä hiukan tuolla juomapulloilla. Mikään hirvittävän kuuma täällä ei ole, sanoisin tuollaiset 20 astetta. Ehkä tuo korkea ilmanala, että ollaan 900 metrissä. Näin iltasella sitten vie jo lämpötilan hieman viileämmäksi. Päivällä täällä toki on ollut kuumaa lähes 30 astetta, mutta nyt illan viilettyä varsin miellyttävät olosuhteet jalkapallon pelaamiseen. Pohja. Siipa. Väyrynen nopeasti pystyyn, pohja, Kopsessa mukana, lähtee laidalta nousuun, syöttö jää ehkä aavistuksen taakse, mutta hyvin Kopsessen haltuun ottaa. Yksi yhtä vastaan tilanne, joka päättyy suomalaisen kannalta aika nolosti, pallo viedään jalassa. Tämä on Armenian viimeisiä tilaisuuksia, suuri mies Manu Tsarjan tässä viereen. Toinen vaihtopelaaja, jonka laukaus Aleksanjan laukaus suoraan päin Antiniemeä. Tämä saa vielä yhden torjunnan lisää tililleen. Tiemi on selvittänyt kohtuullisen vähän työnsä tänään jälleen kerran luotettavan varmasti. Tämä homma alkaa olla loppuvihellystä vaille valmis. Siellä jo liettualaistuomari sovittelee pilliä suuhunsa. Tämä ennen kuitenkin vielä tämä Forsellin tilanne, joka sekin päättyy paitsiin. Ottelu päättyy.
päättyy Suomen 2-0 voittolukemiin. Näin tästä pelistä saatiin ja tästä reissusta saatiin juuri se, mitä Antti Muurisen maajoukkue tuli täältä hakemaankin. Aika selkeä pelitapahtumiin nähden oikeutettu 2-0 voitto ja sen myötä 3 sarjapistettä Suomelle. Hyvä oli se myös, että omiin ei mennyt yhtään. Mikael Forsell sai oman maalitilinsä tämän kauden peleissä auki maajoukkueessa. Ja toivottavasti tuo homma sitten jatkuu mahdollisimman nopeasti myös seurajoukkueessa Birminghamissa. Ja Aleksei Jeremenkon nyt jo 3 otteluun venynyt maaliputki maajoukkuetasolla jatkuu. 10 peliä, 5 tehtyä maalia Jeremenkolla. Se on kova tahti. Tässä on hyvä jatkaa Suomen seuraava.